Ja tämän päivän masterseffi alkaa salaatin teolla. Siinä on tomaatit laitettu ja kurkut pilkottu ensin. Sitten siihen on lisätty raikasta jäävuorisalaattia. Sitten lopussa laitetaan tuommoinen. Siinä on fetajuusta ja oliivia ja valkosipulia ja siinä on samassa sitten öljykki. Tuommoinen. Nyt on sekoiteltu ja se on tuommoinen fetasalaatin tyylinen. Joo, sinne on ensimmäisessä laitettu hiiva, sekoitettu kädenlämpöisiin vitiin. 50 grammaa hiivaa. Sitten suolaa 2 teelusikallista. Öljyä 6 ruokalusikallista. Pizza taikina tehdä, mutta minä tien tämän tuplana. Tuplana tämä ohje. Siinäpä meillä on nyt pizza taikina ja leivottu ja se jätetään sitten niin liinan alle kohoamaan 30 minuutiksi. Nyt minä olen kaalinut sen tuollaisella pienellä sirolla kaulimella tuon taikina ja nyt ruvetaan laittamaan sitten täytteitä. Ensimmäisenä pohjalle laitetaan valkosipuli, tomaatti, murska, pizzajuusto, sitten tullaan kebablastua, noin. Sitten tässä on sitä kanatanon palavikinkkua, minä olen tuommoisessa vaan palautellut, mitä eilen osti. Ja sipulia. Sitten tomaattia. Oi, tuon näköinen se on nyt. Ja siellä se pizza valmistuu nyt Masterchefin uunissa. Ja näin on Masterchef keittiössä pizza valmistunut ja täytyy sanoa, että tuoksu on herkullinen. Tuohon vielä lisää se paastot välillä sitten niin pielevyyden juusto. Ai ja seuraavassa lähdemme maistelemaan Masterchefin pizzaa. Näin, meillä on pizza siinä ja siellä on raikasta salaattia ja päällä on ketsuppia. Sitten on hot chili kastiketta ja jeerasin kebab kastiketta. Ja juomana meillä on maitoa. Punaista maitoa. Lähdetäänpäs maistelemaan siitä. Ai. Kyllä nyt on Masterchefissä kuule niin maut kohdalla. Nyt pettää ihan sanattomasti. Huhhuh, mitä makuelämyksiä meillä on täällä Masterchefissä nyt. Ei voi muuta sanoa kuin että 5/5. Ei voi vielä kerran loppuun. Näistä reunoista tuli oikein tämmöset rapeat ja mehevät. Mehevät suussa sulavat.